niin, tervetuloa jälleen vierasjoukkueen KTP. Tietysti kotijoukkue Kauhean Karhu, ensiksi onnittelut KTP:lle kovasta väännöstä. Totutusti pelaajista niin päästään palauttelemaan, paitsi tietysti kotijoukkue ei tarvitse palautella kuin pienesti, mutta KTP:llä matsia edessä. Timi, kovaa vääntöä. Varmasti kaikki tiesi, että tiukka peli. Oliko ennalta sovittuna jotakin uutta? Nyt on helppo sanoa, kun peli toi. No, sellaista pientä viilausta, että esimerkiksi toi Williamson oli aika kova ollut noissa kolmessa ekas matsissa meitä vastaan, niin vähän ekstra niin kuin huomiota häneen. Ja niin kuin sanot, niin paljon pieniä juttuja, että tässä pelin jälkeisessä hämmennyksessä ei kaikkea enää muista. Niin, niin. No kuitenkin varmasti tältä hyvää valmistautumista lähdette edellispäivänä liikkeelle, ja tiukkaa vääntöä teiltä toinen jakso vähän huonompi ja sitten meiltä taas viimeinen jakso, että tällaista tämä playerivääntö varmasti on pelaajienkin silmissä. Joo, että kyllä siinä aika hyvin otti tokaserässä meiltä kyllä kaiken pois puolustuksellaan Karhu, että tehtiin me 7 pistettä siinä. Et roiskittiin kaukaa kolmosia, jotka ei mennyt sisään. Mutta sitten onneksi saatiin myös pelijyvästä kiinni ja päästiin tekemään vähän niitä omia juttuja. No siinä viimeisellä kympillä näytti, että te puolustitte todella kovaa, pakotitte meidät sinne, mihin me ei haluttu mennä, ja se varmasti niin kuin loi henkeä siihen loppuun. Joo, että kyllä niin kuin huomasi, että aika hyvä tsemppi oli kaikilla ja silleen se oli tyhjä. Kiitos, mulla ei muuta. Munkkia hulle. No sitten kotijoukkoista, Henkka. Tämän päivän peli, asennenäyttely on kunnossa, hyvä alku, hyvä toinen jakso. Miltä joukkue vaikutti kapteenin silmä? Joo, se vaikutti ihan hyvältä, että pää on aika tyhjä, ja ajattelin tuossa Timin puheessa miettiä vähän, että mitä sanoisin, mutta oikeastaan tämä peli niin kuin oli semmoinen meidän kausi semmoisessa pianoiskoossa näytti olevan vähän, että tämmöisiä pelejä on ollut paljon, että johdetaan peliä ja sitten kuitenkin siinä loppuvaiheella, kun pitäisi nitistää se viimeisen kerran, niin silloin vähän sitten hajoaa paketti syystä ja toisesta, en osaa sanoa niitä, mutta asenteen kanssa ei ollut koko kaudella mitään ongelmia. Joukkue teki duunia niin kuin kuulukin. Kyllä, ilman muuta. No mihin sun nähes, tai mitä tapahtui siellä viimeisellä kympillä, pystytkö yhtään analysoimaan? Sen verran, mitä itse tällä hetkellä pystyn, niin kaveri kerta kaikkiaan vaan teki niitä pieniä asioita paremmin kuin me, ja pisti kovia heittoja sisään myöskin totta kai, mutta se, että sitten kun mennään sinne viimeiselle kympille ja niihin posessoihin, niin sitten ratkaisee ne pienet asiat, kun ne tehdään huolella ja hyvin, niin silloin ne aukeaa ne heittopaikat, mistä kovat jatkat pistää pallot pussiin myöskin. Kyllä. No niin, sitten ei voi sanoa, että tappelupukari, mutta valmentaja kaksikko, niin loistavat playerit kuitenkin, ja pienestä kiinni Sami onnittelut vielä kerran, ja pakko vähän heittää tähän omaa analyysiä, että ratkesko se nyt kokemukseen sitten tänään vai johonkin muuhun? No en mä, varmasti totta kai kokemuksella on merkitystä, että lopussa niin Jukka Matinen ei heitä sitä heittoa ohi, minkä Joonas hänelle järjesti tai näin, mutta että eriskummallinen peli, tietynlainen playoff-peli, että vähän pisteitä ja kuitenkin vähän menetyksiä, että ei toi 12 ja 15, niin se ei ole ihan hirveä määrä kuitenkaan, että pallosta pidettiin ihan hyvää huolta, mutta heitettiin, molemmat joukkueet heitti 3 pisteen viivan takaa tänään jostain syystä niin kuin huonosti, oli paljon hyviäkin heittoja. Se ratkesi varmasti siihen tietynlailla. Yksi iso tekijä oli se, miten Timi Heinonen aloitti toisen puoliajan toimeet peliin mukaan, vaikka me päästettiin Karhu vielä 8 vai 9 pisteen karkumatkalle, mutta pikkuhiljaa kiinni. Ja sitten yksi semmoinen pieni tekijä, että tänään kävi onni, että Sarod Kari sai 5. virheen. Tuli Joonas Lehtoranta kentälle. Teki just meidän heikon puolen avusta niin kuin piti. Jos tulee pick and pop tilanne, riisti pallon, leijappi seuraushyökkäyksessä, voitti Bojanin 100-0 laidasta, löysi Jukan kolkki sisään. Niin se oli tietyllä lailla meidän onni, että Kari lensi pihalle ja Jonttu tuli kentälle ja oli valmis pelaamaan. Että tällaisia, niin kuin Henkka sanoi, pieniä asioita. Niihin tietyllä lailla yksittäinen playoff-ottelu ratkeaa hyvin useasti. Niin kuin tämä näyttää tosiaan, jos mennään vähän nopeasti tilastoja, niin menetykset suurin piirtein tasan, levarit suurin piirtein tasan, sieltä heittoprosentit, kolmoset tietysti
huonoja molemmat, mutta meillä vielä huonompi, että sieltä se varmasti löytyy. Ja niin kuin sanoit, niin molemmille hyviä paikkoja ja paljon vedettiin tänään ohi. Joo, ja sitten yksi asia, meillä oli ekalla puolella 2 vapaa-aihetta yritystä, 17 toisella puolella, että me ruvettiin menee koria päin. Me ruvettiin, siis me ei voiteta tässä vaiheessa pelejä, jos Chris Owens on ensimmäisellä puolella 0 pisteessä ja 2 heittoyrityksessä. Ei voiteta. Hän nosti tasoa, hän rupesi hyökkää sieltä läheltä koria, rupesi ottaa jo vähän levypallojakin, ne on yksittäinen pelaaja, toki merkitsee paljon, vaikka koko joukkue voittaa ja häviää, mutta tällaisia asioita meidän pitää nyt saada sitten pyrintöä vastaan, että siellä ei niin kuin tule kauhean pitkiä jaksoja meidän avainmieheltä, että he vaan on niin kuin pelissä jollain lailla mukana. No siitä se tulikin, että varmasti vastustaja tuleva sopii teille. No ihan mainiosti, että ei ainakaan koko ongelmaa tuu meille eikä heille. Ja no ei, Tampereelle ei ole kauhean moni joukkue voittanut tällä kaudella. Pitää yksi ryöstö käydä tekemässä siellä ja sitä kautta sitten. Mutta ne aloitetaan huomenna keskittymään niin. Kyllä. Kiitos. Kiitos. No niin, Ari, sitten kausi päättyi tähän, mutta loistavaa taistelua alku niin kuin kertauksena, niin oma analyysi, mitä tapahtui. Hyvä eka 20 ja sitten vähän puuroa. No koko peli itse asiassa ihan hyvää puolustuspelaamista, että ei siinä, että se, että sinne lopuksi tuli toi 68, niin sehän johtuu siitä, että me jouduttiin rikkomaan toi viimeinen 1.5 minuuttia koko ajan, että sinne generoitu paljon pisteitä. Tietyllä tavalla just toi sama, mitä Henkka sanoi, että pienoiskoossa tämä kausi, että me taisteltiin hyvin, me pelattiin loistava puolustuspeli, mutta me ei osuttu kaukaata. Jos me ollaan 1/23, 39 minuuttia, niin ei siinä sitten paljon jää selittyä. 2 viimeistä kolkkia, niin sitten semmoiset, ei enää väliä, kun ollaan jo käytännössä, niin kuin on ihan niin kuin 1% mahdollisuus voittaa, niin ne meni sitten sisään. Mutta sitä ennen 1/23, niin on se silloin vaikeaa voittaa. Ei siinä. Kyllä se siihen niin kuin kulminoituu. Ja sitten siihen viimeiseen neljännekseen, että meille tuli siihen tuhottoman paljon menetyksiä. Että se... Et sit, osa tulee siitä, että kun on pakko tehdä jotain nopeasti, niin sit sä pakotat sitä, niitä tulee siitä, mutta tietyllä tavalla tässä sarjassa muutenkin se oli meidän ongelma, ne menetykset. Kyllä. No varmasti sitä hyvyyttäkin, että kun ne heitto tippui, ne ei uskottu heittoon, niin sitten tuntuu vähän, että ajettiin, ehkä ei nyt voi sanoa päättömästi, mutta turhan syvälle, turhan myöhään syöttöä. Siinä ratkaisuhetkillä näyttikö coachin silmissä? No joo, koska mehän saatiin niitä menetyksiä just siitä, että kun me mentiin sinne syvälle, että en tiedä, olisi just se, että loppu usko siihen, että kyllähän se on kivittämistä, se meidän heittäminen, että kun ei mistään mene sisään, niin ehkä se loppu se usko siihen, että tämä voidaan kaukata voittavaa, pitää mennä korille. No kuitenkin sanoisin, että joukkue taisteli itensä kevään tappioista hyvään nousuun, ja en nyt voi sanoa, että ollaan tyytyväisiä, mutta... Varmasti joukkueellekin hatunarvoinen nostaa. Oli, että kyllä mä oon tyytyväinen siihen meidän peli-ilmeeseen. Että se ensimmäinen peli me jäätiin telineisiin, mutta sen jälkeen me pelattiin kaikissa 3 pelissä niin kuin semmoista peliä, kun me halutaan pelata. Että tänään se ei vaan riittänyt, KTP on, kyllä mä sanon, että kyllä se osittain on sitä kokemusta, että ei siinä, että Owens nosti sen tasonsa sinne, Timi tuli siihen 3. alkuun, Jukka heitti sen heiton sisään silloin, kun se piti heittää, että niin kuin, siellä on paljon kokeneita pelaajia, ketkä pystyy tuommoisessa tilanteessa niin kuin ratkaisemaan sen. Kyllä. Okei, kiitos molemmille ja tsemppiä KTP.